Terve, terve vaan taas kaikille ja tervetuloa uuden SSO-jakson pariin. Ennen kuin mennään tämän viikon päivitykseen, niin mä vihdoin ja viimein muistin, että ai niin, Dysfarmi on olemassa. Ja mä muistin, että mulla oli edelleen täällä niin kuin sydäntehtävä tekemättä. Joten mä hoidin sen. Ja nyt meillä on a brief reunion with the Dys. Joten katsotaan tämä. Caitlin, what perfect timing. Today is a huge day. My parents have come to visit. Mom, Dad, this is Caitlin and Domino. They help me bond with Ellie. We hang out a lot. Nice to meet you, Caitlin. Thank you for being such a good friend to Maya. Yes, thank you, Caitlin. Our family hasn't had it easy, so it means a lot that Maya has friends who look out for her. How come at 200? Caitlin, sä et kysy tommosta. I'm glad. Joo, siis kun mä oon enemmän Majalle mun mielestä ystävä, siis se, että niinku tää on just se, että me oltais enemmän mutual, että me niinku tiedetään toisemme, mutta kyllä mä oon nyt auttanut sen verran, että me ollaan niinku friends. Fairest Caitlin, how kind you kind to are. Okay. I do really in delight at our friendship, giggles. Toi oli just niinku semmoista niin brittienkkua kuin voi olla, ja mä en osaa lausua tuota. How are things, Maya? Where's my favorite child, Alex? It's not like the two of you to be apart. Mom! Sorry. Mom! Alex is training with her friends, and she's not even your kid. You can't call her your favorite. If you keep talking like that, we'll adopt Caitlin and make her our second favorite. That will bump you down to spot number 3. Dad, you guys are the worst. Oh Maya, we're proud of you. Keep this farm running all by yourself without anyone even ask you to. You even kept the livestock. I thought we told you to sell them and take the money for yourself. I couldn't bring myself to. I didn't want to let go of what little we had. There are animals. Selling them means giving up ever getting this farm up and running again. We understand, sweetie. It's so hard to be part of from you and your siblings. But we promise one day we'll reunite and live on this farm. Is somebody harvesting maize? Because this reunion sure got corny. Ha ha ha! Dad jokes. This is why I can't be in your presence for more than a few minutes, Dad. You can't help yourself with the bad jokes, can you? Well, we have a bus to catch to visit your siblings on the other side of island. Take care of yourself now, Maya. You hear me? Don't overexert yourself. Eat well and drink a lot of water. And hold on to that, Alex. She's a good one. We love you, Maya. Tell Alex we said hi. Nice to meet you, Caitlin. Thanks for meeting my parents. They have really been looking forward to meeting you. I haven't seen them that hopeful in a long time. Things really are looking up, aren't they? Oh, okay. Mä uskoisin, että tää oli tässä niin kun tää osa tästä tarinasta. Jep, nyt nää vaan päivittäisiin. Okei. Okay. No, saatiin tämmönen kiva huopaki, onneksi. That's good. Ja Dysfarm on nyt liked.
Eli se, me voidaan edelleen mut, niinku saada tätä pisteitä ylöspäin täällä, mutta meillä ei ole ainakaan vielä niinku seuraavaa sydäntehtävää, et kun päästään seuraavalle tasolle. Which is kinda sad, mutta no, ehkä joskus. Hei Elli! Olen tielläsi, anteeksi. Mut joo, okei. Okay. Mutta me mennään tästä nyt sitten tämän viikon päivitykseen, eli pieni hetki. No niin, palataanpa sitten tämän viikon päivitykseen. Ja mä kuvasin tämän jo, mutta jostain syystä Action päätti, että en aio tallentaa tätä. Joten uusi yritys. Eli tosiaan mä kävin katsomassa nämä kaikki jo, en ostanut mitään, en tule ostamaan mitään. Mutta tosiaan 6 uutta väriä tuli jo olemassa oleviin rotuihin. Joten lähdetäänpä uudestaan tälle kierrokselle, minkä minä jo tein. Eli ensimmäisenä Jorvikin tallilla on Knapstruppi ja sitten on Friisu. Tämän näköisiä kappaleita. Ne on onneksi laitettu tälle erilleen, että hei, tämä on uusia. Joten ei tarvitse miettiä sitä asiaa. Sitten Kospurilla on tämä pahamaineinen Kärpäskimo Arabi, jonka SSO vannoi, että ne ei aio pistää sitä peliin, vaikka se näkyy kaikilla spoiler-kanavilla, koska ei kannata ehkä luottaa spoilereihin, koska ne ei ole virallisista lähteistä. Ja ymmärrän tämän pointin ihan täysin, mutta silti tämä yksilö on täällä nytten. Mutta joo, siitä oli hirveä sotasysteemi-asia niin kuin silloin, kun tämä asia tuli julki. Wait. Oliko se talli joskus tähän asti? Oli. Wow. En huomannut asiaa viimeksi, kun menin täällä, mutta joo. Okei. Okay. Ja seuraavaan paikkaan. Wow. Okei, nyt se meni se oikeinpäin. Sitten täällä Golden Leafillä, eli Goldissa, on valkoinen marvari. Tämän näköinen oikein komea tapaus. Mä mietin, että jos jonkun näistä niin ostaisin, niin tää olisi ehkä se, mutta koska mulla on jo marvareita 2 kappaletta, niin en koe tarvetta. Sitten täällä Valessa on tällainen Iris Koppi Queen. Hän. Tää on itse asiassa modelattu niin tän Nomin oman hevosen mukaan. Nomi on siis tää artisti, joka on tehnyt paljon SSOlle musiikkia. Niin hänen hevosensa Ruinstonein mukaan on tehty tämä. Ja tässä on kuva Ruinstonista. Niin kyllä se aika akkurate on. Tässä kun katsotaan näitä vierekkäin, niin kyllä. On se aika akkurate. Mut joo, cool fakta tämä tässä näin. Tuokin saattaisi olla sellainen, mikä ehkä ostaisin, jos ei mulla sattuisi olemaan niitä aeroskoppeja jo ennestään. Mutta kun minulla on niitäkin jo, niin vähän tulee myöhässä nämä väripäivitykset. Niin. Mutta eipä siinä kai mitään, jos jollakin on silleen, että ei ole vielä ostanut, niin et halusi odottaa näitä värejä, niin siinähän nyt olisi, mutta itsellä kun on jo ostettu ne värit, mitä halusi, niin on vähän samalla, että nää nyt tuli, en nyt tiedä. Sitten täällä Starshine Ranchilla on viimeinen heppanen, nimittäin tämä quarteri. Tää on itse asiassa aika coolin näköinen, tuolla zebraraidalla on se sun muualla, mutta sekin on, että mulla on näitä kuarttereitakin jo tallissa aika paljon. Niin eipä lähde tämä nyt mukaan tällä kertaa tai mitään muutakaan. Mut joo, Horse-appiin tuli päivitys, että sinne tuli toi hevonen, joka piti olla joskus aikanaan se vain kerran, vain tämän hetken tämä hevonen on tässä, mutta et ostakaa nyt tai et osta sitä koskaan. Ja nyt se on taas tuolla appissa. Ja nyt se tuli pysyväksi sinne. Mulla itellä se on jo ollut 15-levelinen, vaikka ties kuinka ja kauan.
Mutta tosiaan toi Bluebell, toi Pohjois-Ruotsin hevonen, niin sellainen löytyy nyt appista. Ne muutenkin niinku appia päivitti, että niille tuli uusi partneri ja ne rupeaa niinku suunnittelemaan sinne kaikenlaisia eventtejä sun muuta. Mistä mä en tiedä, että mitä mieltä mä olen, koska se on nyt jo rahastuksen makua, niin en mä tiedä siis. Mä en tule koskaan varmaan sitä Horse-appia mitenkään suurkuluttamaan, vaikka sinne tulisi jotain eventtejä. Ainoastaan jos ne niin kun, sinne tulee jotakin semmosia, mitä voin petäs pelissä. Varmasti tulee semmosia asioita, mitä voin petäs pelissä hyödyntää. Mutta jotenkin niin kun en näe sitä, että mä menisin sinne silleen, että haa, minä pelaan tätä joka päivä, koska ei siellä tällä hetkellä mitään hevosia, mitä mä haluan tänne peliin. Se on eri asia, jos sinne olisi hevosia, mitä mä haluan tänne peliin, mutta kun mä oon ottanut ne kaikki hevoset jo, mitä mä haluan tänne peliin. Joten ei voi mitään. Mut jes, ensi viikolla on sitten viimeinen viikko synttäreitä, ja silloin tulee vielä jotakin synttäriin liittyvää päivitystä. Mutta se nähdään ensi viikolla, että mitä siellä tapahtuu. Että jos haluatte vielä koulutella, niin synttäriratoja on vielä voimassa niin tänne seuraavan viikon ajan. Joten jes, minäkin käyn tässä kouluttelemassa omaa hevostani. Mutta joo, eipä tässä sitten sen kummempaa kuin, että me nähdään ensi viikolla, ensi videoiden parissa. Se olisi sitten morjesta!